Tänään palkitaan paras Oscar, mies, osaesittäjä, mitä se Velsee. Tänään ei Tepla palkita. Ei tällä kertaa. Palkinto löytyy kotona. Kyllä, ja niin se on aina kahvipalkinto. Kuuman jälkeen palkitaan vaan palkitaan kaverille. Ja ne luvattiin tämä hoitaa. Puisto soitti niin. Missä se paperikin on, muistaa näin. Mutta täältä se löytyy. Tää on joku salibändin juttu. Uuramen yrityksen MVP-palkinto. Eli jonkun arvokkaan pelaajan 14-15, pelaajan numero 42. Jesse Pulkkinen, tulee kuulua. Onko Jesse paikalla? Vai onko hän siinä naisten edessä vieressä? Tarkkailla tilannetta. Jesse. Missä on Jesse? Jesse, tule esiin. Nysse, Jesse, tule. Aha, okei. Kumpi on Jesse? Sinä. No niin. Onneksi olkoon. Hieno saavutus. Täällä on vielä muutakin tavaraa. Meillä on ollut meidän uutta levyä mukana, mutta siinä on jotain CD:tä ja tommoista. Ja haluatko sanoa jotain tosi arvokasta ja vielä painuvaa? Kaksi vuotta sitten mä en tiedä, miten päästä salibändin maailmaa pienellä oikeesti perässä ja sitten joukkueen arvoisa kuin pelaaja. Kiitos heille. Tää on teille. Paras Alvarez. Meillä on. Se oli hieno saavutus. Meillä on täällä ihan oma salibändi, nimittäin Horizon. Ja otetaan ihan vaan kesän kunniaksi